Tässä on Diartue! Turpa huutaa ja vittu laulaa! Laulu käy! Niin. Vittu se on kova vehe, vittu 550 heppaa ja 7000 newtonia vääntöä. Ihan himmeä vehe. Oh shit. Popcorn-pussi takakontissa. Kaiken lisäksi. Niin. Ei, mutta hei, tätä tulosta heikensi se, että siellä oli mun ja Karin kalja. Mulla oli yksi, missä Kaidolla oli vähän enemmän.